No niin, tervetuloa taas tänne tuolijumpan pariin nyt tänä päivänä. Eilen luvattiin, että me aloitetaan tuolijumpalla ja näin me tehdään, vai mitä? Kyllä. Selvä. Ja aloitetaan istuen siinä tuolilla. Kaikkihan on tietysti lämmittelyt käynyt suorittamassa, että justiin kerkesit mukaan onneksi tänne. Istu hyväryhtisessä asennossa, vatsa tiukaksi, hartiat rentona. Ja sieltä lähdetään nousee ylös ilman käsiä, kädet on siellä sivulla. Ja pyöräytetään olkapäät samalla ympäri, oikein reilu ympyrä sieltä. Ylös ja takaisin alas. Ylös ja takaisin alas. Ja sitten lähdetään tekemään sama liike muuten, mutta aina kun lasket alas pepuun, niin nosta jalka sinne ylös suoraksi. Ja ylös ja alas. Ja hengitä. Hyvä. Ja annat mennä vaan. Reilut ympyrät. Olkapäät saa rutista reippaasti. Tuntuuko rutina? Kyllä se tuntuu. Joo, ja kuuluu. Ja kuuluu. Mutta eihän tässä ei oiskaan mitään, jos ei rutina kävisi. Hyvä, vielä vaan. Ja muista se hyväryhtinen asento siellä. Ja ojennat ja alkaa oikein kunnolla suoraksi. Jos pystyt, ojenna nilkka ihan kunnolla. Noin. Tulee semmoinen voimistelumainen liike siihen. Ja hengityskin kulkee mukana. Jos muuten mietitte, mikä on tuolla vasemmassa alareunassa oleva näyttö, jossa on numeroita, niin siitä voitte seurata Jaanan sykkeitä. Se on meidän testiaseman sykevyölaitteisto, mikä mittaa sitä mun sykettä. Mulla on sykevyö paikalla ja tässä sitten joutuu yrittämään jännittämättä ole, että se näkyisi oikea syke siellä, että miten se nousee, kun tekee näitä liikkeitä. Ja huomenna kiinnitetään tuo sitten Kruunhoffin Tomiin, katsotaan, että miten se pärjää tuossa kuntopiirissä. Joo, näin on. Ja otetaan vielä pari kertaa näitä. Ja nilkan ojennuksella muista. Ja nyt kaksi kertaa tehdään niin, että nostetaan molemmat jalat yhtä aikaa sitten, kun istutaan. Hop! Hyvä. Ja vielä tehdään yksi vielä. Ja parillinen luku. Ja hyvä riittää. Ravistele sitten jalkoja käsiin. Sitten seuraavaksi me aloitetaan yhden jalan nousuilla. Elikkä toinen jalka päkiälle ja toinen jalka kunnolla siihen lattiaan, koko jalkapohja. Ja paino sille jalalle, missä on jalkapohja on lattiassa, kun nouset ylös sinne ja laske alas. Käytä peppu siellä penkissä oikein. Ja jos haluat sitä pikkusen tehokkaamaan siitä liikkeestä, niin älä istu aivan kokonaan sinne penkille, vaan käytät sen pyrstön vaan siellä. Noin. Ja sitten tehdään vielä muutama tälle jalalle. Ja hengitä. Ja sitten me vaihdetaan toinen jalka. Noin. Ja muista aina tarkistaa, että se tuoli oikeasti on siellä takana. Tai ainakin pepun alla sitten, kun lasket alas. No niin, sitten ojenna kädet suoraksi eteen samalla. Ja nyt kyllä et nousee ylös, vejä lapaluut yhteen, kyynärpäät sinne taakse. Ja hengitä. Voi apua, kato mitä tapahtuu. Näetkö? Joo. Miten tuo kääntyi tuo kuva? Onkohan siellä jollakin mennyt kamera nyt päälle? Voi ei. No ei se haittaa. Mutta näetkö sä tuon Minnan tuolla? Joo, kyllä se näkyy. Voi vitsit. On siellä joku, toinenkin näkyy. Marjo, miten voi näkyä? Ei se haittaa. Vie vaan kamera päälle, jos se joo, on siellä. Jos joo, ei se näy mulle kuin meille. Minusta tuntuu. Vai miten? Mehän nyt tässä sankareita ollaan. Mehän tietää justiin, miten nämä laitteet toimii. Ja vielä. Muista silti kaikesta huolimatta, vaikka tässä on näitä teknisiä probleemia vähän tulee. Purista lapaluita yhteen.
oikein reilusti. Pitikö se vatsake olla tiukkana? Pitipä tiukkana. Kyllä. Ja kunnon rutistuslavoista. Joo. Lapalut yhteen. Ja enää kaksi liikettä tälle jalalle, niin on tehty molemmille yhtä monta. Eikö niin? Kyllä. Sähän ne lasket. Joo. Hyvä. Ja se. Sitten taas ravistele jalkaa kättä. Hei, sitten meillä olisi pyyhkeen kanssa vähän. Me luvattiin, että pyyhe saa olla mukana. Niin sehän on tuossa selkänojalla odottanut sitä hetkiä, että päästään jumpalle. Eikö vaan? Sitten voi tehdä sitten semmoisen kivan mytyn sitä pyyhkeestä ja laita sinne polvien väliin se mytty. Ja nyt lähde puristamaan polvia yhteen, että saat sisäreijät tekemään töitä oikein kunnolla. Ja kädet saa olla siellä lanteilla, rentona, taas hyvä ryhtinen asento, vatsa tiukaksi, hyvä ryhti, rinta ulos. Ja sitten lähde tekemään puristus ja rentoutus. Purista ja rennoksi. Sillä raivona puristan, mutta hymyssä sui, eikö niin? Se on helppoa. Joo. No niin, nyt se Minna on taas tuolla linjalla. Ei voi olla totta. No. Mitä? No purista kuitenkin. Tosi isoa. No nyt se syö sitä suklaata siellä. Miten voi olla mahdollista? Ei kyllä, sillä on varmaan kamera päällä nyt. On. Kokeilepa kääntää sitä kameraa johonkin muualle, kun sä tulee itsellekin nälkäkään. Täällä jumppaa ja puristelee reisiä, niin yksi syö suklaata siellä. Ja Marjokin voisi keskittyä niihin omiin töihin siellä. Hei, sitten seuraavaksi ota ne pakarat. Purista pakaroita. Nyt tee pakaralihaksilla se työ. Ja okei, kunnolla. Napakka puristus. Joo. Ja hengitys yläkautta mun mielestä. Vai? No, sama se sille. Oikein kunnon rutistus ja takaisin. Purista ja takaisin. Puristus ja takaisin. Purista. Ja nyt otan ne lähentäjät mukaan. Tee myös lähentäjillä. Pakara ja lähentäjät. Kahteen suuntaan liikettä nyt. Rutistus ja takaisin. Kyllä näinkin hiesaa pintaan. Kyllä. Ja sykekin nousee. Hyvin nousee. Joo, helppoa. Ja nyt viimeinen kymppi. Yksi. Rennoksi. Kaksi. Rennoksi. Kolme. Neljä. Viimeiset viisi tehdään nopeasti, kun meillä on muitakin liikkeitä. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi. Hyvä. Ja ravistelijalla. Ja hengitä, eikö niin? Hengitykseen saa takaisin mukaan. Sitten lähdetään tekemään vatsalihasliikkeitä. Ja me aloitetaan sillä kiikkutuoliliikkeellä, mitä me ohjattiin silloin jo ekaa kerralla, kun tuolin kanssa näytettiin. Eli istu tuoli etuosaan kunnolla ja nojaa sitten sinne taakse. Nilkat, polvet yhteen ja sieltä lähtee jalkojen nostolla ja kippaat sinne koko kropan eteen. Vatsa tiukkana, rutistus, rutistus. Aina on sanottu, että tuolilla ei kiikuta, mutta me ollaankin vähän erilaisia. Meidän kanssa saa kiikkua tuolilla. Tästä on kuusipillekin hommia. Me työllistetään kaikki. Ja ota sieltä kädet mukaan, tee soutuliike käsillä. Alhaalta ylös. Joo. Vähän isommalla soutuvennellä. Eli käsi. Olisiko se sitten paatti? Anna mennä vaan. Ja sitten seis. Okei, nyt ollaan tarpeeksi kaukana. Ja sitten lähtee vinot vatsalihakset, istuttaa sinne tuoli etuosaan. Nojaa taakse. Kädet ristii sinne olkapäille. Ja lähde kiertää sitä vastakkainen kyynärpää ja polvi. Kunnon kierto sieltä. Vatsa tiukkana, veä napaa sisään. Ja kun kierto, niin puhala ulos. Keskellä veä happea ja puhallus ulos, kun kierrät sinne. Kierto ja puhallus. Kierto ja puhallus. Ja vielä. No nyt se näyttää, että Minna ei olisi enää linjalla, mutta Marjo keikkuu siellä vielä.
Voi koita keskittyä töihin. Mekin tehdään töitä, eikö? Kyllä. Mistä tuo johtuu, sitä mä en ymmärrä. Ja sitten tehdään kaksi, mutta ei vielä, tää oli niinku puolikas. Ja nyt lähtee yksi ja kaksi. Ja hyvä, riittää. Sitten käytetään taas sitä pyyhettä, kun se kerran on siellä mukana. Turhaa sieltä kaapista ottanut, niin saa pestä kunnolla sitä. Lähdetään tekemään sitten ojentajia hauiksia. Eli otat sitten pyyhkeestä sellainen hartialevyinen asento. Pyyhkeestä kiinni. Ja vastakkainen käsi ojentuu alas toista koukista oikein kunnolla. Sieltä saa lähteä kiertämään sitä olokapäätäkin pikkusen. Niin tulee sinne koko käsivarsille liike. Ja työnnä sitä kättä oikein taakse. Taakse, taakse, taakse. Ja hengitä. Tämä on siinä mielessä mukava liike, että säkin pystyy hengittämään, jos kerkiä. Tuleeko lämmin? Tulee. Hyvä. Ja pyyhe on niin lähellä, että sillä voi pyyhkäistä sitten otsaa, jos tuntuu siltä, että hiki on tullut. Mutta okei, vielä lämmitetään sieltä käsivarsia vähän. Ja nyt sitten kun jatketaan tätä liikettä, nyt kädet osaa tehdä tämä ihan itse, niin lähde viemään jalkaa vuorotelle eteen. Käytä kantapäätä sinne eteen sieltä. Noin niin saa. Ja koko kroppa taas töihin. No tylsää, kun jalat ei tee mitään, niitä kajehuttaa se liikkeen vähyys siellä. Ja sitä paitsi kun mulla on tuo sykevyö, niin pitää sykkeet saa koille. Tehdä turhaa on siellä. Kaikki katsoo, että ei se mikään nouse. Ei sijalaakaan. Ja anna mennä vielä. Ja hyvä. Ja sitten pyyhe myttyyn. Käsien väliin. Kyynärpäät sivulle. Rinta ulos. Nyt lähdetään tekemään kiertoja. Yläkropan kiertoja ja puristuksia. Eli kierrä yläkroppaa sivulle ja purista kämmeniä vastakkain. Ja toiselle puolelle. Ja rutistus. Ja taas, jos muistat, hengitä, puhallus, keskellä veä happea ja puhala ulos. Ja purista. Ja tässä on keskellä rennosti käyt ja puristus. Ja rennosti. Ja purista. Ja rennosti. Ja puristus. Ja rennosti. Ja purista. Ja hyvä, riittää. Nyt ollaan tehty aika paljon tuonne käsivarsille, rinnalle, vatsalle, niin tehdään vähän selkää. Nouse tuolilta ylös ja vie kädet sinne tuolin päälle. Nojaat eteen ja sieltä lähtee vastakkainen käsi ja jalka nousee ylös. Vuorotellen nostoja. Nyt tässä kanssa vatsa on tiukka ja hengitys kulki. Niska pitkänä, käsi suoraksi eteen. Ja sieltä, jos haluat, niin voit lähteä viemään kättä sinne taakse ja jalkaa koukkuun. Voi kokeilla vuorotellen taakse koukkuun ja sitten taas suoraksi eteen. Tulee vähän vaihteluja, ettei tule tylsäksi tääkään homma. Noin. Ja nämä on nämä kaikki liikkeet semmoiset, että näitä voi tehdä enempi kuin me. Eikö vaan? Kyllä. Ja sitten vielä sinne taakse. Ja taakse. Ja taakse. Ja taakse. Ja tehdään vielä viimeiset eteen. Ja viimeinen puoli. Ja viimeiset taakse. Ja viimeinen puoli. Ja hyvä. Sitten saat nousta ylös. Mene sitten sinne tuolin taakse. Ota selkänojasta vähän tukea. Nyt lähdetään tekemään pohkeita. Nouset sinne päkiöille. Ja jos sulla on pohkeet oikein reippaansa hyvässä kunnossa, niin voit tehdä yhdellä jalalla ja toisella pyöräytä jalkaa ympäri. Yhdellä jalalla pohjen nousu. Tää on tehokas ja kiva, koska taas tehdään niin kuin
kaikenlaista liikettä. Sitten tähän voi ottaa vielä käen mukaan. Vastakkainen käsi työnnä eteen ja alas. Eteen ja alas. Eteen ja takaisin. Tulee samalla vähän tasapainon harjoitusta. Ja koordinaatiota pikkusen. Ja vaihdetaanko toinen puoli? Niin se jalan piti pyöräyttää. Eikö niin? Joo. Ja sitten käsi eteen ja koukku. Eteen ja koukku. Eteen ja koukku. Eteen ja koukku. Ja hyvä. Sitten loppuun. Me lähdetään potkukelekkailemaan. Lähtekää tekin. Siellä on aika hyvä keli. Oikein voit tehdä niin, että nostat polvea korkealle eteen ja vähän matalemmalle taakse. Tai noin niin kuin Hansu tekee. Jalka saa nousta reippaasti sinne taakse ylös. Ja nyt tukijalka. Ota oikein kunnon potku taakse. Tukijalka koukistuu oikein reippaasti. Reippaasti. Hyvä. Ja vaihto vielä. Ja jääkö me potkuttelee tänne ja huomenna? Mitä? Joo, huomenna kuntopiiri. Lämmittele hyvin ennen kuntopiiriä. Vaikka semmonen 10 minuuttia, niin että sulle tulee lämmin. Se pitää olla hiki, kun mehän nähdään nimittäin täältä aina ne. Näköjään. Mä en tiedä miten, että sä näin kävi, mutta sori Minna ja Marjo, että teidät on mainittu. Että tää oli pikku aprillipilaa kylläkin. Vai oliko? Saat olla. Tosiaan varaa huomiselle joku paino. Se voi olla se käsipaino tai sitten nämä pullot juomista ja matto, jos löytyy kotoa. Huomiseen. No niin, huomiseen. Moikka. Heippa.